Kiitoksia professori Lindström. Ja nyt hienolla tavalla kirkon ja valtion ja pusinajankin kautta pääsimme viimeiseen alustuspuheenvuoroon. Bolshevikien pyhä, Aleksanteri-instituutio. Joo, kiitos. Mä puhun tässä esityksessäni nyt sosiologian kannalta tästä Venäjän ymmärryksestä ja siitä oikeastaan, että mitä tämä bolshevikkien maailma, bolshevikkien suuri modernisaatioprojekti, joka alkaa lokakuun vallankumouksesta, miten se oikeastaan tulisi ymmärtää. Ja mä yhdistän tässä selityksessäni sekä läntisen sosiologian traditiota ja sitten myöskin näitä, mihin Marianne viittasi, näitä venäläisiä, eli aina juuri Lotmanin tulkintaa venäläisen kulttuurin erikoislaadusta. Tämä on se, mitä mä yritän tässä esityksessäni tehdä. Ja tämä liittyy siis siihen, että silloin 17, kun bolshevikki vallankumous alkaa, kukaan ei tietysti osaa aavistaa sitä, että kysymyksessä on 70 vuoden valtava yhteiskunnan mullistus, joka johtaa sitten myöskin kansainvälisesti isoihin yhteiskunnallisiin liikkeisiin ja niiden modernisaatiohankkeisiin, että neuvostokommunismin leviämiseen myöskin maailmanlaajuisena liikkeenä. Ja se, mikä minua on oikeastaan kiinnostanut tässä, on ollut se, että voidaanko sitä jotenkin sosiologisesti selittää, että mikä se oikeastaan oli tämä bolshevikkien projekti ja miksi se muodostuu niin traagiseksi ja ristiriitaiseksi, kun se muodostuu. Ja tämä on, ja mä nyt käytän tässä hyväkseni siis tätä sekä Dyrkheimiä että Lotmania. Tämä ei ole oppihistoriaa, mä en puhu niistä pitkään, vaan mä yritän vaan, tämä on hyvin yksinkertainen itse asiassa tämä mun selitys, mutta tässä on monta yksityiskohtaa. Eli mä en varmaan kaikkia käy yhtä huolellisesti läpi, mutta se Dyrkheimin perusajatus oli oikeastaan se, että kaikissa uskonnoissa ja kaikissa kulttuureissa erotetaan pyhä ja maallinen toisistaan. Aina on niitä asioita, joita pidetään pyhinä, arvokkaina ja loukkaamattomina, ja sitten on niitä asioita, jotka on maallisia ja siitä pyhästä erotettavissa. Ja nyt Lotmanin pointti on sitten se, että Venäjällä nämä on itse asiassa poikkeuksellisen jyrkästi vastakkain. Ja itse asiassa Dyrkheim puhuu kahdesta eri pyhästä. Hän puhuu positiivisesta pyhästä, eli siitä, että mitä voidaan käsitellä, mikä voidaan palvoa, mikä voidaan nostaa aktiivisesti esiin, ja sitten tabusta, eli negatiivisesta pyhästä. Tämä negatiivinen pyhä on oikeastaan se, minkä mä tuon itse tähän tarkasteluun uutena, koska mun perusväite on se, että se negatiivinen pyhä Venäjällä on yhteydessä siihen, että bolshevikkien modernisaatioprojekti aiheuttaa paljon sellaista, mistä ei voi puhua, mitä ei voi käsitellä, ja sen takia se muodostuu niin traagiseksi. Ja tämä on yhteydessä tietysti demokratiaan ja siihen, että ei ole sananvapautta ja niin edelleen. Mutta jos katsotaan tarkemmin sitä, niin tietenkin mulla on myöskin taustalla tässä se ajatus, että Venäjällä tulee hämmästyttävällä tavalla, nyt me nähdään tämä uusi Venäjä, niin me nähdään yhtäkkiä hyvin paljon vanhaa Venäjää, bolshevikkeja edeltävää Venäjää. Ja tietysti bolshevikkeen maailmankuvassa siis ajatus siitä, että uskonto on jotain väistyvää ja tiede on maailman selittämisen ydin. Se oli kaiken lähtökohta ja sehän ei ollut pelkkää propagandaa, vaan se oli mitä niin kuin tiukinta politiikkaa, pappeja telotettiin, kirkkoja murskattiin, kirkkoa ajettiin alas ja niin edelleen. Kaikki tämä, mitä me tiedetään. Mutta samanaikaisesti rakennettiin valtavat tiedeorganisaatiot. Neuvostoliitto oli loppuvuosina maailman suurin tiedemaa. Se oli miljoona tieteenharjoittajaa. Se ei ollut pelkkää propagandaa, vaan siellä oli jättiläismäinen määrä niin kuin oikeita tieteenharjoittajia. Mutta sitten kun puhuttiin politiikasta, niin politiikankin sanottiin olevan tiedettä, tieteellinen politiikka. Politiikka tieteenä ja taitona, sanoi Lenin, mutta tämä ajatus siitä, että politiikka on tieteellistä, niin se oli yksi
keskeinen pointti ja itse asiassa puolueteoriahan jo Kautz kyllä oikeastaan se yhdistää työväenliikkeen ja tieteen. Eli tämä modernin yhteiskunnan tiede on keskeinen voima, jota palvotaan. Mutta sitten kun pitää selittää, että miksi asiat menee pieleen, niin sitten mobilisoidaankin ihan toisenlaisia resursseja. Sitten mennään hyvin niin kuin kummalliseen tilanteeseen, kun maailmaa jo johdetaan tieteellisesti ja yhtäkkiä on kauhea kaos. Yhtäkkiä tulee nälänhätää, teollisuus ei toimikaan niin kuin pitäisi ja niin edelleen. Mikä sen selittää? Kun on jo tiede ja on selitykset kaikelle. No, sitten kaivetaan niin kuin venäläisestä talonpoikaiskulttuurista hyvin niin kuin tämmöinen kansanuskontojen tapa selittää paha maailmassa. Eli erilaiset demonit. Ja tämä on se tapa, jolla kommunistinen liike aina selitti epäonnistumiset. Viimeisiin vaiheisiin saakka. Aina löytyi, niin kuin, ensin löytyi porvarit, imperialistit. Sitten löytyi niin kuin omasta porukasta niin kuin teollisuuspuolue, löytyi trotskilaiset, buharinilaiset, myöhemmin maolaiset, titolaiset ja niin edelleen. Kansanuskonnoissa kaikki paha selitetään tällaisilla yksittäisillä demoneilla. Ja tällaisella perustalla niin kuin samanaikaisesti liikkuu tämä venäläinen yhteiskunta. Ja molemmat on olemassa, molemmat ihmisten täytyy ottaa huomioon. Tieteen palvonta on todellista, mutta myöskin todellisuuden demonisointi paluu hyvin niin kuin esimoderniin tapaan ymmärtää maailmaa on myös totta. No joo, tämä on vaan, tässä sanotaan, että juurimme pois spionit ja diversantit. Ja tämä nyt on Stalinin aikainen juliste. Mutta sitten takapajuisuus. Nämähän ei ole siis sillä tavalla, nämä ei ole niin kuin kaukaa haettuja, vaan nämähän on todellisuudesta otettuja nämä vastakohdat. Siis nämä ei ole siis sellaista, että meillä on joku niin kuin oppi, joka kertoo jostakin niin kuin täysin fiktiivisesta, vaan nämähän otetaan todellisuudesta nämä elementit. Edistys on se, mitä palvotaan. Takapajuisuus on se, mistä pyritään pois. Ja usein saadaan aikaiseksi paitsi edistystä. Edistys on totta. Se on tietysti mielessä totta. Kyllä kaikki opetetaan lukemaan. Koululaitos laajenee valtavasti ja niin edelleen. Mutta samanaikaisesti sitten on hirveät määrät kaaosta, kaikenlaista kaaosta. Ihan neuvostovallan loppuun asti itse asiassa. Köyhyys yritetään voittaa teollistamalla. Taas ihan todellinen asia, joka näkyy siellä Marianen puhumassa Ruotsissa ja Englannissa jo silloin pitkälti, mutta ei vielä Venäjällä samalla tavalla. Teollistamalla modernisoidaan maailma, rakennetaan toisenlainen todellisuus. Tämäkin on totta. Neuvostoliitto teollistuu. Raskas teollisuus tuottaa yhtäkkiä niin kuin enemmän kivihiiltä tai terästä kuin Yhdysvallat ennen toista maailmansotaa. Se oli ollut alle 10% Yhdysvaltojen tuotannosta vallankumouksen tapahtuessa. Mutta samanaikaisesti yhtäkkiä työläisten elintaso laskee. Olosuhteet ei olekaan sellaiset kuin pitäisi olla. Kunnon vallankumoukselle nyt ei tietenkään kulutustasoa haikailekaan, mutta sitten kun ihmiset alkaa elää, vallankumouksesta alkaa jo olla aikaa, niin sitten aletaan jo haikailla jotain muutakin. Tämä liittyy myös tämä ruumiillisuus ja ruumiillisuuden kieltäminen, että kunnon vallankumouksellinen on joko niin kuin intomielinen vallankumouksellinen tai sitten intomielinen sosialismin rakentaja. Mutta jos ajattelette esimerkiksi Pavel Korczakinia, siis kuinka teräs karastui henkilön niin kuin suhdetta omaan ruumiillisuuteensa, niin hänhän ei itke, naura eikä rakasta. Se on aika kolkko niin kuin ihmiskuva loppujen lopuksi tämä neuvoston ihmisen reaalitodellisuus tässä mielessä. Mutta kulutus on koko ajan siellä, se koko ajan haastaa myöskin sitä ihmisten todellisuutta. No bolsevikeillä he kannatusta maaseudulla juuri ollut. Eserien kannatus oli maaseudulla suurta, bolsevikeillä ei juurikaan ollut. Ne rynni kyliin sen jälkeen, kun ne saaneet vallan ja rupes kollektivisoimaan koko maaseutua. Kaupungit näytti olevan maailman tulevaisuus ja näyttää olevan tänäkin päivänä. Mutta se, että millä tavalla siitä maaseudusta päästiin eroon rakentamalla valtavat tuotanto,
niin kuin luovutuskiintiöt kolhooseille niin, että itse asiassa Neuvostoliiton teollistuminen maksettiin sillä, että kollektiivitalonpojat näki nälkää tai että niillä ei ollut edes perustavia ihmisoikeuksia. Eli sillä lailla, ja just nyt, jos muistatte sen peruskuvion, niin kaikki nämä, mitkä on täällä C:ssä, nämä on kaikki niitä tabuja, joista ei avoimesti voi puhua. Tuosta toisesta puolesta voi koko ajan puhua, se voi koko ajan olla siellä tavoitteena ja sitä voidaan myös tavoittaa. No sitten porvarista on tietysti yhteiskuntaluokka, josta pyritään eroon. Ei mitään demokraattista luokkataistelua, ei parlamentarismia, ei mitään sellaista, vaan eliminoidaan koko omistava luokka. Sitä ei enää tarvita. Ja tilalle tietysti tulee uusi yläluokka, nomenklatuura, joka on tavallisille ihmisille ne siellä ylhäällä jossakin. Niin kuin taksikuskit sanoi, jos niiden kanssa keskusteli. Niin sekin oli tabu, josta ei voinut virallisesti puhua, mutta joka oikeasti oli olemassa. No sitten, hetkinen, samanaikaisesti tapahtuu myös se, että uusi keskiluokka kasvaa, mutta sekin on tabu. Insinöörejä tulee yhtäkkiä niin kuin 30-luvun teollistamisen myötä 6 kertaa enemmän kuin 30-luvun alussa. Managereita tulee 10 kertaa enemmän. Niillä ei ole kuitenkaan mitään omaa organisaatiota, niillä ei ole mahdollisuutta ajaa omia etujaan, niitä ei virallisesti olemassa. Puhutaan vain neuvostosivistyneistöstä, joka on sosiaalinen kerrostuma, jolla ei ole mitään omia etujaan ajettavana. Sen takia esimerkiksi tänäkin päivänä vielä Venäjällä on enemmän lääkäreitä kuin missään muussa maassa maailmassa. Se kaikkein niin kuin surkeimman terveydenhuoltotilanteen oloissa, niin siellä on kuitenkin niin kuin 10 kertaa enemmän lääkäreitä melkein kuin Yhdysvalloissa. Koska se, mitä uusi keskiluokka voi nimittäin tehdä, on se, että se voi turvata omat etunsa rajoittamalla koulutuksen määrää. Ja se porukka on iso kaikissa kehittyneissä maissa, noin 24-25% väestöstä Suomen kaltaisessa maassa. Pomot, papit ja insinöörit on keskiluokka. Se oli myöskin Neuvostoliitossa olemassa. Mutta se ei koskaan saanut organisoitua eikä ajaa omia etuja. Siinä oli hyvin monta eri vaihetta, koska senkin kanssa jouduttiin elämään. Sitten oli tietenkin puolue. Martto kirjoitti Kautskylle, josta oli jo puhetta 1905, että Lenin suhtautuu palvovasti puolueeseen. Se on, Lenin on vaarallinen. Ja siinä vaiheessa Lenin vielä itse uskoi olevansa hyvinkin kautskilainen ja se puoluehan oli nimenomaan se, joka yhdistää tieteen ja työväenliikkeen ja se piti olla se kaikkein kovin ydin. Mutta todellisuudessa puolue ei ollut se viimekätinen vallankäyttäjä, vaan itse asiassa sitten siellä taustalla alkoi sitten yhä enemmän nämä turvallisuuselimet, NKVD, KGB ja kumppanit vaikuttaa. Ja nämä on kolkkoja. Tämä oli se kaikkein kovin tabu, että jos sitä käsitteli väärällä tavalla, niin siinä meni ei vain oma henki, vaan myöskin perheenjäsenten henki ja elämä ja niin edelleen. Eli tällä lailla se oli, niin kuin, tämä oli se puolueessa, kyllä saattoi tehdä uraa, mutta kuinka moni muistaa, kuinka monta esimerkiksi sen kuuluisan 30-luvun alun puoluekokousedustajista oli hengissä 30-luvun lopulla. Ehkä 10%. Eli jälleen kyllä rakennettiin puolue, mutta paljon oli niitä tabuja, joita ei voinut käsitellä. Ja tällä lailla me tullaan tällaiseen tilanteeseen, jossa on ikään kuin tämä sisempi kehä. Ja se on ikään kuin se virallinen kertomus, mitä Neuvostoliitto oli. Ja tämä ulempi kehä, joka kaikki neuvostoihmiset kuitenkin tiesi, että on olemassa, se oli pakko ottaa elämässä huomioon. Se oli tietysti, jos ajatellaan länsimaista totalitarismiteoriaa, niin se puhui lähinnä tuosta ulomasta kehästä. Se oli tavallaan totta, mutta se oli totuuden toinen puoli. Tämä sisempi kehäkin oli totta. Se oli tällä tavalla niin kuin perustavanlaatuisesti ristiriitainen. Mutta se, mitä tapahtuu sitten perestroikassa itse asiassa, minulla on huono kalvo tästä perestroikasta, mutta
Mutta se mitä tapahtuu on, että vanha Venäjä karkaa. Mutta mä oon käyttänyt semmoista ilmausta kuin vasemmistofundamentalismi Gorbatšovista, koska se mitä Gorbatšov yrittää ja mitä Rutšovkin yrittää, on itse asiassa saada ne ei-tarkoitetut tulokset pois. Hänen neuvostojärjestelmä ikään kuin näyttämään siltä, mikä se sisempi kertomus oli. Eli eliminoidaan, vähennetään NKVD-valtaa, vähennetään turvallisuuselinten valtaa, yritetään demokratisoida järjestelmää tasattamalla tuloeroja ja niin edelleen. Mutta sitten kun Gorbatšov tekee sen niin, että sallitaan niinku vapaa organisoituminen, niin yhtäkkiä vanha Venäjä pullahtaa esiin. Se ei olekaan menneisyyteen, vaan yhtäkkiä niinku uskonto räjähtää. Ihmiset alkaa uudelleen käydä kirkoissa. Me ollaan tehty Sövi-tutkimusta Venäjällä vuodesta 1991 lähtien. 21% venäläisistä sanoi olevansa ortodokseja. Viimeisessä oli 86%. Nykyisin tsaariakin palvotaan. Siis yksi Putinin kohdistuva uhka on nuoret rojalistit, jotka esimerkiksi se Kirkin, joka johti noita Ukrainan kapinallisia, kuuluu siihen porukkaan. Porvaristo yhtäkkiä muodostuu valtavia omaisuuksia. Venäjän tällä hetkellä omaisuuden keskittymisessä maailman ykkönen. Takapajoisuus, köyhyys 90-luvulla pullahtaa yhtäkkiä kaikki uudelleen niin kuin entistä kovempina, koska neuvostojärjestelmänkin ote pettää. Bruttokansantuotteesta häviää 60% Jeltsinin kauden aikana. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin neuvostojärjestelmä romahtaa, ja sillä tavalla silläkin on jälleen niin kuin sekä tarkoitettuja että ei-tarkoitettuja tuloksia. Eli tällä lailla, niin kuin jos me ajatellaan sosiologisesti niin kuin tätä neuvostojärjestelmän luonnetta, me voidaan ymmärtää se, että miksi se on puhutellut ihmisiä vuosikymmeniä mittaan. Se on tarttunut todellisiin asioihin, joita yhteiskunnassa todella tapahtuu. Yhteiskunta todella on menossa tieteellisempään suuntaan, kaupungistuvaan suuntaan, teollistuvaan suuntaan ja niin edelleen. Ja se kaikki tapahtuu Neuvostoliitossa. Mutta samanaikaisesti on asioita, joista ei saa puhua, joita ei voi käsitellä, jotka on äärimmäisenkin vaarallisia Stalinin aikana. Myöhemminkin ne on tabuja, mutta ne on vähemmän vaarallisia. Mutta se kauhu ihmisten kokemuksessa ei se ole hirvittävän kaukana. Siis se oli vielä, mä muistan mun kollegat sanoi esimerkiksi, että vielä niin kuin, silloin kun perestroika alkoi, että ranssa vielä strah. Aikaisemmin oli kauhu. Nyt ei ole mitään. Eli se ajatus siitä, että kauhu ja pelko, joka liittyy näihin tabuihin, niin se oli viimeiseen saakka niin kuin ihmisten mielessä. Ja oli erittäin vaikea puhua myöskin niistä sukulaisista, jotka oli joutuneet siihen lihamyllyyn, joka oli siellä taustalla. Gorbatšov ja Jeltsin itsekin vasta siinä vaiheessa, kun oli presidenttejä, niin uskalsi puhua siitä, että heidän isoisänsäkin oli kuulusteltu ja niin edelleen. Lähes joka perheestä löytyi sitten niitä tarinoita siitä, miten ihmiset oli joutuneet tämän apparaatin kynsiin. Eli jos ajatellaan kokonaisuutena tätä kertomusta tältä pohjalta, niin se bolshevikkien modernisaatioprojekti on siis monella tavalla ongelmallinen sitä kautta, että siihen sisältyy tämä jyrkkä kahtiajakoisuus. Sitä kautta, että sen ei-tarkoitetuista tuloksista ei päästä puhumaan. Ja sitten ehkä vielä sitäkin kautta, että se olettaa, että moderni yhteiskunta on sellainen, jossa esimoderni kokonaan katoaa. Todellisuudessa, jos ajattelette näitä vastakohtia, joita bolshevikit konstruoivat, nämä ovat kaikki sellaisia, että niihin liittyy ihan oma problematiikkansa, joka on kaikissa yhteiskunnissa. Meidänkin yhteiskunnat on luokkayhteiskuntia tänä päivänä. Ja erityispiirre vaan on se, että meillä on tämä demokraattinen luokkataistelu. Siellä ei ole, porvaristoa ei ole eliminoitu, mutta työväenluokkakin on organisoitunut, keskiluokka on organisoitunut ja niin edelleen. Niillä on omat puolueensa, ammattiliittonsa, organisaationsa ja niin edelleen. Vähän eri tavalla eri maissa.
paradoksaalista se, että kaikkein vähiten eriarvoisuutta on niissä maissa, joissa kaikki yhteiskuntaluokat on vahvasti organisoituneet. Ne maat, joissa joku yhteiskuntaluokka jää heikoksi, niin niissä yleensä sitten on enemmän eriarvoisuutta. Tällä hetkellä Venäjä kuuluu niihin maihin, jossa jatkuvasti ammattiyhdistysliikkeen osuus esimerkiksi heikkenee. Se oli 50% vielä 90-luvulla. Nyt se on enää 25%. Putin sanoi, että ei ammattiyhdistysliikettä tarvita hoitamassa valtion asioita. Se suljettiin pois niin kuin tämmöistä kolmikantaneuvotteluista, joita vielä 90-luvulla Jeltsinin aikana oli. Ja samanaikaisesti, kun teollinen rakenne alkoi muuttua, Venäjäkin alkoi muuttua jälkiteolliseksi yhteiskunnaksi, niin ammattiyhdistysliikkeen niin kuin luonnollinen jäsenmäärä ikään kuin alkoi pudota. Tässä mielessä Pohjoismaathan on tässä niin sanotun demokraattisen luokkataistelun mielessä niin kuin alkaa olla anomalioita maailmassa, jossa ammattiyhdistysliikkeen rooli on itse asiassa heikentynyt globaalisti vuodesta 1975 lähtien. Meillä edelleenkin 75-80% kuuluu ammattiyhdistyksiin. Se tarkoittaa organisoitunutta yhteiskuntaa, järjestäytynyttä yhteiskuntaa, jossa yhteiskunnasta eduista voidaan neuvotella. Neuvostoliitossa, jossa sanottiin, että oli työväenluokan valta, ei koskaan työväenluokan valtaa ollut. Ja työoikeudet, jopa työsuojelu oli surkeissa kantimissa Stalinin aikana. Et tällä lailla niin kun sosiologisesti ajatellen niin kun tämä kulttuuri kietoutuu tähän yhteiskunnalliseen todellisuuteen ja yhteiskunnalliset projektit aikaansaa myöskin niin kun suuria yhteiskunnallisia mullistuksia, mutta niillä on aina tarkoitettuja ja ei-tarkoitettuja tuloksia. Ja sitä, mitä me yritetään nyt tässä niin kun uudessa huippuyksikössä tutkia, on just tämä viimeisin modernisaatioprojekti, joka alkaa oikeastaan niistä modernisaatiopuheista, jotka 2000-luvun alkupuolella Putin on itse asiassa ensimmäinen, ei suinkaan Medvedev, niin kuin yleensä sanotaan, joka alkaa puhua siitä, että Venäjä tarvitsee uutta modernisaatiota. Mutta mitä se nyt nykymodernisaatio sitten on? Niin se on, ja miten se kietoutuu näihin Venäjän traditioihin, niin se on aika kova asia selitettäväksi. Me yritetään parasta aikaa kirjoittaa siitä kirjaa. Tiedetään aika paljon, mutta toistaiseksi suuret hienot selitykset kyllä. Ehkä tämän keskustelun aikana päästään niin.